No. Lähtee Ja alvit maksamatta ja muuta. Niin. Silleen. Meinaatko siirtyä Ahosen Janne kanssa, tää on sama tiimi. Niitä. Alvit pystyssä. Joo. Se on jännä muuten, että Kyllä mä oon yrittänyt. Alien, eikö se ole niinku se hirviön pää tulee mieleen ainakin mulle munasta. Tämähän käy fillarin kypäränä kanssa kun lähtee. Siinä on just silmäaukot tuossa edessä, että hyvin voi. Et kun toi on aika iso täälläkin, niin kun sä viet toi himaa sinne ruokapöydälle, niin siinä voisi vaan vaimon kommentteja odotellessaan sitä. Eli kauhean se ruokapöytä. Eikö nyt tarvii olla isompi ruokapöytä? Niin, kyllä. Eihän se muuta. Muuta tarvii. Ottaa radiokin nyt jotenkin isompi. Ei. Logon sellainen, että siihen tarvii isomman radio. Joo. Se T10 se uuden. Joo. No niin, nähdään. Me lähdetäänkin tästä. Nyt katsotaan, että Hyvin menee. pitää Oletko oikeesti sä mitään niinku nuppikiekkoja säätänyt paljon siis? sanoa sen huudettu vaimon kanssa, että seuraa, kun tää on eka lento, että ikinä tiedä. Ja jos se lähtee menee, niin pystyy väistämään. Sen verran kyllä kunnioittaa, ettei ihan viileä siitä kun me... Joo. No mitä helvettiä. Onks korjaussuunnat oikein? Niin joo, pikku perus. Jos mä otan niinku Juhan takana, silleen kyllä. Tää on hyvä tää rauta. Hyvin lähti. Mä luulen, että perässä. Mäkin luulin, että nyt petti jo perä. Onks toi niinku tarkoituksellista? Oho, heti lähti. Kaveri, et sä et kauaa niinku... Ollaan voi lentää aika kauas, kun näkee. Niin, tää oli tämmönen varovainen neitsyt leijutus. Mennäänkö se leikkaa nurmi? Se leikkaa itsensä. Pipo vaan katsolla. Ja ei teitä tulla nopein sulin aikana, että ei Aika pienellä kierroksella. Oh. Kyllähän toi tosi hienosti reagoi lähtiäikolla jo. No hyvä tuohon sisähalli. Niin on. Ensi lauantaina Vihdin urheilukenttä. Joo, Vihdin halli. kaikki lamput alas. Wow. Jee! No niin. Vähän isompaa sitten vaan seuraava. Kun toi on noin hanskassa. Joo, yhtäkkiä.